Sitten. Juu, että tuotas. Juhu, myri vaan. Juu, että eiköhän se on... Save. Black Reach. Noin. Destruction ja Fireball. Juu, että... Ui, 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 ui. Sua ei tosiaankaan kiinnosta se, mitä mä sulle teen. Juostaanpas vähän kauemmas, ihan niinku suosiolla. Ui, ui! Sä oot ikävä. Onneksi sä oot jumissa. Ottaako päähän? Itse asiassa voitais... Meillä on se crossbow. Tästä saadaan hyvää niin... Archer increase. Saadaan ehkä levelikin. Noin. Näin helppoa se lohikäärmeitten metsästys on. Helppoa ja hauskaa. Lapsen lyöminen. Noin. Noin, siinä onkin archerista sanakin leveli. Sitten magikaa lisää ja sitten... Ei saada... Me säästet... Mä pidän tonne niin pisteen, koska sitten me saadaan toi Destructioniin se yksi pointsi. Saadasko viimeinkin incinerate? Haha! Se oli aika säälittävä. Se oli aika säälittävä. Ei tehnyt mitään damakea. No. Pikku hiljaa tästä näin. No ja sitten eeppinen musiikki, kun minä ammun nössösti Dragonia crossbowilla 30 metrin päästä. No, leveliä tulee. Serenakin siinä vaan... on hyödyllinen. Uff! Ulthyrol! No, no siinä on kans semmonen nimihirviö. Sitten voitais... Mä haluan... eeppisen finisherin tähän näin. Et Serena... Haha! Eeppisesti. Noin. Dragon Scale me ei oikeastaan voida. Pystytäänkö me heittää mitään turhaa menemään? Oikeastaan... Joo. Oikeastaan oli... Ei kun ei. Joo, voitais... irtautua näistä. Niillä me ei tehdä mitään. Joo, nyt me saadaan noin... Tai luulis saavan nämä. Ei... Ei vieläkään. Mitä me heitetään menemään? Mitä me voidaan heittää menemään? Tämä me voidaan heittää.
Siis tämäkin me voitas. Ja ajatetaan tuokin varmuuden vuoksi, että meillä on nyt sitten tilaa. Sitten joo. Ei kun oli sillä vielä. Dragon Scale otetaan mukaan. Noin. Easy. Kenellä muka ton kanssa olisi mitään mahdollista, mitään vaikeuksia, en voi ymmärtää. On se helppoa, kun sen osaa. Ja kun cheittaa. Tano. Käyttää nössötaktiikoita. Joo, ei, siinä ei ollut mitään. Joten ei ollut täälläkään. Noin, se on nyt viimeinkin. Viimeinkin. Huhhuh. Ollaan perillä. Ja save. Ei oo mitään. Ei sitä. Otettiin väärä. Noin. Jätetään se Demerkokki mo pois. Hus. Siinä on magikkaa vähän se. Smithingiä siitä. Meillä on aika kova leve, ihan hyvin lolla leveleissäkin päästy asiaan. Laitetaan siitä ne mukaan. Ja nun, eikö hetkone, onko tässä vielä jotain? Oho, siinähän oli. Sitten itse päähuone. Jäätävä rautakives. Niin. Sitten alkaakin tää puske. Mitäs se oli? Oliko se tää ensin? Ei, se on yks. Kaks. Kol. Noin. Yks. Kaks. Ja viimeinen. Ja sitten otetaan siitä sen leksikonin mukaan. Ja napataan se, mikä vuoksi me tänne tultiinkin. Elder Scroll. Noin. Tää lyhentää meidän sitä itse main questia aika paljon. Meidän ei tarvitse tätä nyt käydä sitten main questissä, kun me ollaan tää kerran käyty jo. Siitä. Vielä kerran save ihan varmuuden vuoksi. Kuitenkin tuolta hyökkää joku drakoni mun päälle. Noin. Sitten cast level kahaa. Sinne vaan ja sitten viimeinen Elder Scroll. Ollaan jo aika pitkä. Näittekö te ton damaakin? Mitä mä en tehny? Noin, Serana hoita. Ei mitään. Käydä sitten moikkaan tätä yhtä täällä huipulle. Terve.
Hän. Koittaa osu, koittaa osu. Sää muhu osu. Mä asun suhu. Ah, siinä on kaksi crossbowia, toinen jäi tänne näin. Silloin viime kertaisesta. Mutta sitten me suunnataankin tuonne. Tästä näin. Heitetään save ja lähdetään menemään.